ostin kameran vuonna 1940 nimenomaan sitä varten, että mä kuvaisin elämää Suomen armeijassa rintamalla. Loppujen lopuksi mä sitten otin enemmän maisemakuvia silloin, kun oli rauhallista. Näyttelyhän koskee nimenomaan Pelingin saaristoa. Ja sinne meidän perheemme muutti vuonna 1920. Ja ensimmäisen kesän mä olin jo siellä, kun mä olin alle vuoden vanha. Ja siitä lähtien on melkein kaikki kesät vietetty siellä. Äiti teki postimerkkiluonnoksia vähän suurempaan kokoon näin. Ja kuva koostui tuhansista ohuista viivoista. Ja Tove varmasti sai sen kuvitustekniikkansa äidiltä. Mutta mä olen muistavinani, että mä päätin silloin, että mun ei kannata kilpailla Tuven kanssa. Ja Tuve oli jo aivan pienenä, niin hän oli äidin vieressä, kun äiti teki työtä.